Kimi 287, Simikka 337, Rane. Kimi ja Anne-Maria tulivat tiukkaasti maaliin, mutta ei tulosta täältä radalta. Nyt lähtövuorossa 176 Border Collien Hyra, Maria Wikström Border Agility tiimistä ohjaa. 177 Kiusa, 178 Grimm, 179 Pizza seuraavina. Se oli ennätyksen hyvin suoritus se. Nyt on lähtövuorossa 177 Australian kielinen Kiusa, Seppo Väisänen, koirakoiraystävän seurasta ohjaa. Se on niinku saanut vähän se, että se ilasta. Putkeen, mene putkeen! 178 179 Pizza, 180 Ruska täällä hyvä.